Tervehdys Tykkä TV:n kuuntelijat, meillä on täällä Vastavirran yläkerrassa pienessä kopissa Ot Rock-niminen bändi. Pojat soittavat punkkia. Miksi? Se on hauska ja helppo. Meillä oli tossa äsken keikka, mikä meni rumpalin sanojen mukaan ihan perässä. Onks kaikki muut samaa mieltä? Se meni vähän semmoisen sunnuntai. Ihan hyvin se on. Ei hyvin. Mikäs teidän niin bändin ideologia on? Sanotuksessa on... Laitetaan vittu isäntään vastaan. Ainakin punkkia. Yksi natsien vastainen biisi. On meidän fasismia, fasistia vastaan. Mitäs te kannatatte sitä? Satanismia. Tää on puolueita vähän. Mikä on puolueen ainakin sulle? Me lähinnä uikutetaan. Niin oma ajatelu tehty silleen, että kunnioitain muita. Mm. Se on vaan sen sellaista, mitä ne natsivastaiset biisit vaan se niinku kertoo, että joku natsimulku, joka on vaan se vainoharhainen kaikista niinku eri tyypistä pukeutut, eri tavalla nautat, mietit vähän se niinku out of the box sille, sitten oot jotenkin uhkaa niille sille, sellaista niinku vapaampaa sellaista. Vähän se on sellaista kapitalismin vastaista myöskin sitä idea konsu, mikä se on konsu, niin kulutusta. Kapitalismin. Eli ostakaa vähän ja halvalla. Kyllä. Tai tee se itse parempi. Ehkä enemmän semmoista muunakin bändin mentaliteettiä. Tehdään itse. Niin. Tehkää töitä vittu itse. Pitäis kiteyttää bändi yhteen lauseeseen, mikä se olisi? Tullut barrikadeille. Niin, kyllä. Se oli ainakin viime viikolla. Eikö se on nyt? Sanokaa toi vielä uudestaan. Otrok barrikadeille! Niin, Otrok tarkoittaa orjat. Minkäs orjia te olette? No, tää on systeemin orjat. Niin. Mä vähän vaihtoehtoja vettä. Vieläkin ollaan. Kyllä. Niin, sitä on vapaa, jos tosissaan ajattelee. Niin, vähän se sellaista utopista, mutta kyllähän jos... Skarpattaisi kaikki ihan samaan verran. Tässä julkaisupolitiikka. Onko tulossa julkaisu? Splitistä on huhua. Katsotaan. Niin, nyt käytiin nauhoittamassa. Laitettiin nettiin niitä biisejä, mutta... Ne vois ehkä vielä uudestaan nauhoittaa. Ja hyvä kuin 7 tuumaa. Paremmin ne meni tuttaa keikkoja. Tää ei oo niin hirveitä odotuksia. Me pidetään periaatteessa hauska, koska se... Mm. Kiva tehdä ja hengällä yhdessä soitella. Tehdään niin pitkään kuin on hauskaa. Kuinka pitkään teillä on ollut hauskaa Kimmassa? Tämä kokoonpano on nyt ollut montahan kuukautta tää. Ei ole pitkää, tammikuusta. Aikäti. Ensin oltiin me kolme ja sitten Jussi tuli tammikuussa. Meillä oli aloitetun eri kokoonpanolla. Niin Masan kanssa sitten. Eri rumpalia. Me oltiin kolmesta ja sitten... Sitten Venturille joulukuussa, marraskuussa joskus silloin. Mutta tällä kokoonpanolla niin 5 kuukautta. Ja minkäs Otrok suuntaa? Mikä on tavoite? Soitella. Varmaan tämä soundi on hyvä. Keikkoja ja kiukkaa. Ihmiset järjestäisi, niin se olisi kiukkaa. Jos ihmiset järjestäis keikkaa, niin tullaan soittamaan. Varmaan itse jäädään. Pensakuluilla. Odotetaan, että tulee levytössä toisinta. Istutaan kotona ja pyöritellään. Radio huutaa. Peukalla. Kyllä meidät joku vielä löytää joku päivä. Ja kyllä. Mikä tässä semmoista, mitä on niinku... Jos ei perusteta nyt enemmän. Sanotaan, että tässä ei fyrkkoa haeta yhtään. Et ihan soittamisen ilosta ja ihan niinku... Se on vitun siistii. Vitun siistii, jos jengi jaksaa kuunnella. Ei muuta kuin hyvää jatkoa, Otrok. Me näin myöhemmin. Kiitos. Kiitos. Kiitos haastattelusta.